Tilapäinen ylösnousemus herättää henkiin unkarilaisen ja Robert Kapan tunnetut valokuvat vuodelta 1945. Kuvasarjassa verilammikko leviää kuolleen sotilaan alla. Balas Kitchenin installaatiossa kuollut laskuvarjomies nähdään samanaikaisesti neljässä eri aikatilassa. Mustavalkoinen ruutukuvio on puolestaan Kitchenin tapa nostaa esille, että jotain on yritetty piilottaa. Teoksessa tilapäinen ylösnousemus, mustavalkoruudulliset kypärät peittävät istuvien naishahmojen silmät ja korvat ja tekevät hahmoista etäisiä ja vieraita.